Hyvää päivää. Pitäisikö taas? Näette kauniin naaman. Joo, phone. Last time I see on the bed. Jos ei kerran päivässä hukata puhelinta, niin... Nää, ei ole mahdollista. Tossa vimosin video, joo, täällä satoi eilen koko päivän. Mä en ole kyllä vieläkään käynyt tuolla altaalla katsomassa, että kuinka paljon sinne tuli loppupelistä vettä. Tällä päivällä Sumpoonin ilmatieteen laitos on antanut varoituksen todella rankoista sateista. Ja näyttää tuolta. Koko päivän olisi pitänyt sataa. Täällä on kyllä paistanut aurinko koko päivä. On tässä vielä tunteja jäljellä. Mutta joo. Tässä on ollut melko rankat viimeiset 6 viikkoa, 9 viikkoa, miten sen haluaa laskea. Pelkkää hellettä ja vesisadetta eilen tuli. Mä en ihan varma, tuliko tuossa aamulla. Oli vähän märän näköistä tiellä. Jos tuli, niin todella vähän, mutta katsotaan. Luvattu vielä illaksi rankkasateita, mutta toistaiseksi näyttää aika perus aurinkoiselta säältä. Ja niin, todella, no todella, siis ollut rankka. Veto ihan pois ja nyt eilen ja tänään, niin käytännössä tekemättä mitään tuottavaa. Älä näinkin. Mikä jottee. Mut mulla olisi käymään kaupungilla. Kerrottiin syykin, mutta meni ohitettaas. Mä tiedän, mä oon kuski, niin se riittää. Mä tiedän, mihin suuntaan mä otan ton kärryn ja lähden menemään. Selviin sit lähempänä päämäärää kait. Mut joo. Kai me lähdetään tänne. Siinä alkaa olla PVC-putkilla koko. Meillä lähtee 2 tollasta mukaan. Altaa ylivuotopaikka. Siinä on tuo sementistä tehty putkiin joku 10 metriä. Ja nyt kun ei ole enää sellaista konetta, joku tuossa selkä viottelee, niin ei vitte niitä 100 kiloa. 100 kilon sementtiputkia. 100 kilon sementtiputkia enää hirveästi kannella, niin otetaan tollasi. Otetaan helpompi liikutella. Naislauma ihmettelemässä putki. Tollasii lähtee nyt pari mukaan sitten. Tehdään altaa ylivuotopaikkani. Laitetaan lisää putkea sen. Siellä on isot putket kyydissä. Sitten tultiin oikein sapuskaa durjaneella, eikä lannotettu. Niin tää vähän aikaa vaikuttaa siltä, että kuitri joutuu ehkä tekemään tänään jotain. Ei kai. Tänään vielä on ryhtäväyspäivä. Pidetään live-sessioa ja huomenna
C-vitamiinipuutostilassa niin tähän duunin. Kuulostaa suunnitelmalta. Vähän tarvitsee vähän rötväilytaukoa. Muutama päivä. Kroppa ei taas tykkää yhtään, eikä toi pääkään nyt on niin hirveä tyytyväinen ilmeisesti. Koko aikaa juosta jossain tekemässä jotain. Niin. Eiköhän tää päivä voi vielä rötvätä. Ja jatketaan huomenna. Tää tosiaan niinku tossa sanoin. Darling, you bite again. Look at me. Siinä. Vihdoin ja viimein Kuitunen tulee katsomaan, että mitä täällä on tapahtunut. Tässä on yhden päivän sateet. Tää on, ei nyt vielä puolella, mutta sanotaanko 1/3 niin täynnä vettä. Aika jees. Se on. Ne tulee tuolta kukkuloilta niin kuin puhuttu ja tää on vähän niin kuin tälleen laakson tässä pohjapuolella ja tänään se tulee. Nyt on vettä. Taas jatkaa kasteluita. Yksi päivä sadetta. Ja tänään saattaa sataa. Ainakin luvattu, mutta yksi päivä. Aika jees. Tulee vielä toinen päivä, niin sitten on ongelma, että tää tulvii tonne noin. Pitääkö laittaa vähän putkiin lisää. Mutta tuolla tehtiin tällainen nyt, että kun se nousee tähän tarpeeksi, niin sitten se tulee pihalle täältä ja jatkaa matkaa sitten alemmaksi laaksoa. Me ommattiin niitä isoja putkia, niin täytyy jatkaa tonne noin eläinmaan tästä. Niin edespäin. Bla bla bla. Niin, joo. Ilma, ton moottorin toi ilmanottofiltteri, niin se on katkennut toi kiinnike. Mun täytyy katsoa, jos mä keksin, että mitä mä saisin siihen jotenkin. Pitäisikö se ottaa porakoneella pois vai mitä? Varmaankin. Jatketaan. From within, she sweeps me off my feet and then puts me down again. I don't need no silver. Täällä tekemään jumboa, niin
kaupungissa. Tuossa eilen oli viimeinen päivä tehdä 90 päivän ilmoitus, eli vaikka sulla on pidempiaikainen viisumi, niin täytyy tehdä 90 päivän välein niin ilmoitus, että missä olet osoitteessa. Ja sellainhan tuli tehtyä. Ja tänä aamuna tuli viesti, että se on hylätty. Ota yhteys välittömästi lähimpään immiin. Ja niin se. Ei siinä auta. Täytyy lähteä käymään sitten nyt immigrationissa tuolla isossa kaupungissa. Eikä mitään syytä ei ole tiedossa. Perinteisen kaavan mukaan. Perussetti. No, käy vaan kuuntelemassa mikä on ongelma. Luk. No vai jutat sen? Ei siin. No vai jutat sen? Joo. If it's loose, vai jutat sen? Joo. Olemme paikallisessa immigraatio-osastossa 6. Elikkä Shumponi. Immi. Mä tulin tähän, näillä oli ruokatauko menossa ja nyt ne tuli. Mä menin sisälle, täytin lapun. Annoin sen. Hetkinen. Mikäs tän titteli oli? Oli oikein lappu seinällä. Kersanttimajuuri. Ei puhu kyllä sanaakaan englantia. Mä tiedän mitä tekee töissä immiosastolla. Ja se oli 5 minuutin reissu. Mä ajattelin, että mä oon saanut tietää, minkä takia mun paperi hylättiin internetissä, mutta kun kaveri puhui, niin mä sitä alkanut sitä kysellä. No, se on taas 3 kuukautta. Jatketaan. Hyvää viikon. Sumpon poti. Hospital. Yllättäen. Sairaalan reissu samalla. On. Sitten. Makro. Se oli hauska. Näköjään nämä 2 painalti. Ei mitään tietoa. Niin nämä meni. Miksi nämä meni? Kuutun ei taas tiedä mistään mitään. Nurmisetti. Nyt me ollaan taas takaisin pikkukylästä, mistä tää päivä käytännössä alkoi. Pitäisikö mun laittaa tää auto paremmin, kun toi nyt siirretty tosta edestä pois. No, meinaat sä parkkeerata siihen? Noit. Kuitunen parkkeeraa sit siihen. Sit lähti auto pois edestä, niin saa vähän parempaa vaikka. Tänä on tänään saanut kiroilla aamusta asti, siis ollut sellaisia pellejä liikenteessä, että ei tosiaankaan, mutta kun mulla ei ole siirtänyt tähän autoon,
kameratelin, että niin jäin kaikki kirjoilu valitettavasti nyt sitten tekemättä. Kävin tosiaan immissä. Siinä meni 20 minuuttia. Tosiaan mulle selvinnyt, minkä takia se hylättiin se ilmoitus netissä. Me käytiin sairaalassa hakemassa noita laatikoita tuolla. Siis dialyysinesteitä. Sitten me käytiin Makrossa, eli paikallisessa tukkukaupassa siellä näkyy. Ja paituvei siihen meni 5000 patia, eli semmonen 160 euroa. Kauhei kasa kaikkea lihatuotteita. Ei kuitenkaan valita. Sitten me tultiin takaisin tänne pikkukylille, eli Mukulan koulu alkaa yli huomenna ja täällä on nämä koulun uniformut käytössä ja Mukulan oma äiti ei ole reagoinut Mukulan vaatetukseen millään tapaa, muuta kuin jättänyt sen huomioimatta. Että me tultiin nyt sitten hakemaan Mukulan vaatetukset ja ilmeisesti ostamaan ja maksamaan ne myös. Ja täällä on jonkinnäköinen ruuhka. Ihmiset ei koskaan jätä näitä kouluvaatehankintoja viimeisen päällä. Tää nyt on aika perinteistä. Nämä vaatetushommat, siis pojan oma äiti jättää aivan kylmästi hankkimatta, jota kantaa mitenkään näihin, ja sitten rakas vaimoni ne maksaa ne ja voitaa niin kuin nyt. Ei ole ensimmäinen kerta, eikä todennäköisesti ole viimeinen kertakaan. Kuitunen nyt ei ota siihen muuten kantaa kuin sanomalla taas vaimolle jossain vaiheessa, että mitä minä sanon. Elämän pieniä iloja. Tarkistetaan pari puuta, missä nyt kasvaa durjania, että onko ne kypsiä ja you don't find back, you don't take back. No. Ja jos ne on kypsiä, niin otetaan sitten alas, käydään myymässä. Tiedä mikä on kilohinta tosta. Rouva sanoi, että 500, mutta mä olin näkevinä niin eilen 150 per kilo. Siinä on. Melko optimaalinen durian. Tää on varmaan siinä jossain 4 kilo paikkeilla. Aika nätin näköinen. Katsotaan, toi ottaa tuolta alas yhden ja edetään sitten siitä. Siinä Mukulla koputteli sen koputustesti, että miltä se kuulostaa, että onko kypsä vai ei. Sanoit ei. Tosi mä oon sitä mieltä, että Mukulan noi koputustestit on vähän 50-50. Se on vähän sama kuin heittää kolikkoa. Haasip. Mm-hmm.
Siinä on yksi. Leikataan tota pala sieltä ja katsotaan, syödään maissa tai katsotaan, että kuinka tota kypsä se on. Tää on kova vielä sisältä, eli tää ei ole vielä tarpeeksi kypsä. Siitä tiedetään, että otettiin tästä puusta. Että annetaan vielä olla, ei tarvitse kerätä. Mutta aina kun se leikataan tolleen noin, niin se ei ole enää sitten myyntikelpon. Se menee sitten omaan tarkoitukseen. Em mấy chợ cô ăn dạ đâu? Xin đi cơ mà tắt cái gì nữa không biết cô lên mà chưa không biết cô lên nó chưa nè. Aloittaa tekemään taas kasteluja parin päivän jälkeen ja joku on rikkonut. Todennäköisesti apina porukka, joka kävi täällä keräilemässä tai jotain. Joku siihen on kopsauttanut oikein urakalla. Se on putki. Koko toi puoli farmi. Eikä meillä ole taas liitoksia. Sitten kai täytyy lähteä tolle puolelle, mutta siellä ei pysty tekemään kans alimmaisia, kun ne pitää kans korjata. Mä en sit ois avannut tälle puolelle ja lähtenyt korjailemaan samaan aikaan, mutta ei sitten. Ja taas mennään. Mitäs mä haluaisin esitellä teille? Tänään on ollut sellainen puitosta oikein jaksa kiinnostaa mikään päivä. Kello tulee kohta 2 iltapäivällä. Ja mitään ei ole tehty. Mikä osittain johtuu siitä, että tää on taas niin helvetikseen putki rikki. Ei johtuen kuitusesta. Joten tänään on katseltu, kun tullaan Suomeen, niin mitä kaikkea sieltä kuitusen pitäisi hankkia ja hoitaa. Hankkia hoitaa, koska tuntuu, että jotkut asiat on kuitenkin vielä siellä helpompi kuin tämä kunnon lääkäri. Niin. Käyttänyt aikaa tänään siihen. Mulla on sitä paistota, paikat on taas ihan rikki. Niin joka tapauksessa niin meidän kärry, monikäyttökärry. Siinä on tosiaan tällainen tommonen pikakärry kiinni, koska mulla ei ole tossa mönkkärissä tuolla noin ne oikeaoppista vetokoukkua. Joten laitan tommosen pikakiinnikkeen mönkkäriin ja kärry. Mutta tuossa kärryssä on sellainen huono
huono puoli, että siinä on renkaat niin pienet, ne on koko ajan puukkina. Viedään tuonne liikkeeseen ja vaihdetaan liikke suoraan ne niin motocrossi pyörän renkaat, niin ehkä se on. On, ehkä se on paljon. Sitten PVC-putkiin liittimiin lisää ja jotain. Nyt kuitenkin edelleenkin kuski. Inside plan. Mitä tuon jälmeen? Niin, on jälmeen. Ja ne! Ei mitään tietoa mitään. You take Dudu inside. Jäi. The room. Dudu on the room. I say running here before you, sure. Dada! Yeah. Yeah. No, Dudu, bye. Oh my God. What's your team on the gym, huh? Don't think what you talking, Dudu on the bike. No, Dudu, bye. Yeah. Bye, bye. You are asking nice, not with the brush. Yeah. Dudu, boy. Dudu. Dudu. No scary you. Dodo. Bye-bye. Dodo. Dodo. Honey, bye-bye. Good boy. Good boy, bye-bye. Ah, nah, good boy. No, nah, good boy. Ah, papa bring you something good. Honey. Nomi kita gin na. Si gin na, mon kin na. Mene wa dong na, pitihän sitä taas ottaa kahvit. Jääkahvit yllättää. Suosittelen jääkahveja. Yleensä tuppaa olemaan sokeri, jos ei muista ymmärrä, pysty sanomaan ei niin hemmetisten sokeri. Tämä on taas semmonen ei niin sokerinen versio, kun mä en tuu sokerista niin hirveesti välitä. Rakas vaimo aina muistaa mainita, ettei laita hirveesti sokeria sisään. Suosittelen. Tarvitsee kahvia, niin jää kahvia oiva vaihtoehto täällä. Sitten. Rakas vaimo meni hakemaan jäähille jäätelä itsellään sit tosta viereisestä putiikista. Sit me jatketaan matkaa. Kaverit vaihto uudet renkaat. Järeimmät tuon meidän kärryyn. Semmonen vartti. Tuolla olisi Honda Forza 300 kuutioina. Käytännössä lainattu rahaa vastaan eikä maksettu takaisin. Se on uusi. 70 000 patii eli alta 2000 euroa. Pää imottis. Vähän imottis. 300 kuutioon. Alta 2000 euroa. Melko uusi. Vuoden pari vanha.
Tänään pitäisi sataa jälleen. Rankkasateita. Joo, ei. Joo, tällä. Mä toi kaivinkone laittoi pari tosiaan sementtiputkea tohon noin ja me nyt lisättiin tähän näin sitten PVC-putkea pari ja tää on taas niitä tilanteita, että Kuitunen sanoi, että niitä tarvitsee ainakin kolme. Kulma kaksi riittää, no tässä on kaksi. Tässä varmaan laittaa neljä kaiken kaikkiaan. Sitten täällä näkyy vielä PVC-putkea, eli tänään on kaivettu nyt pihalle täältä. Tää on yksi linja, kastelulinja, kaivinkone kaivoi ylös tota, ja pitäis nyt löytää sitten, että mistäköhän tää on poikki, ja se ainakin tuolla on poikki, ja sit se on jossain täällä poikki, ja sit se on, koska mä muistelen, että tää puu on tässä linjassa, niin se on sitten täälläkin poikki, ja no, tää nyt vielä pitäis. Mä nyt tänään tos kävin jo korjaamassa yhden ja tos vielä pitää korjata toinen ja sitten tää ja sit mä kävin tuolla siis tuolla ihan toisella puolella plantaa, siinä mä kävin korjaamassa. Mä en tiedä miten se toimii, täytyy avata nyt moottori ja katsoa ensinnäkin miten se toimii ja sitä avata linja tälle puolelle. Sitten mä oon taas unohtanut jotain. Eikä se tule vastaan tässä kohtaa. Ja taas mentiä. Ollaan rautakaupassa ostamassa vaihteeksi taas tota, ne, noita hemmetin sementtitiiliä. Mä en tiedä yhtään minkä takia, koska meillä edelleen on viime reissulta käytännössä niin kaikki käyttämättä, niin mä en tän oikein tiedä, että miksi? En nyt alkanut kysellä. Selvinnee taas jossain vaiheessa. Yleensä selvii jossain vaiheessa. Lyhyen session jälkeen ehkä niin hirveän väide.
lämmin nähtävästi. Siellä on taas spreijaus, durianeiden spreijausmasina. Se ei hörähdäkään, kun vetää se käynnistysnarusta. Ja Kuitusen tutkinnalla näyttää siltä, että kyseessä on viallinen tulppa. Mutta jos sattuu tällainen historiallinen tapahtuma, että Kuitunen olisi kerrankin väärässä, niin otetaan koko kone, viedään se korjaamolle ja kaverit saa lyödä siihen tulpaan. Ja jos se käynnistyy, niin Kuitunen oli oikeassa, hyvä juttu. Mutta jos Kuitunen on väärässä ja siinä jotain muuta isompaa vikaa, niin se jää sitten sinne saman tien. Kyllähän Kuitunen ton korjais, mutta siinä menee sitten taas sen verran aikaa ja Kuitusen ajan käyttö on yhtä kuin rahaa, joten se on halvempaa viedä sitten suoraan korjaamolle, jättää sinne ja pojat saa sitä tän ja ehkä huomisen aamun kattoon ja siitä maksaa sitten. Vähän riippuu, tarvitseeko ne vaihtaa osia, jos on pelkkä työn osuus, niin se maksaa euroissa vitosen ja that's it. Eikä huomattavasti paljon halvempaa kuin Kuitusen työaika. Sitten tuossa alivuokralainen sai rikottua tuon tuolla pöydällä näkyvän raivaussahan. Mutta siinä on toi kaasuvaijeri pitänyt säätää. Siinä ei pitäisi nyt puolta tuntia kauempaa mennä, että Kuitunen saa hoidettua sen kuosi. Sitten on noita putkia pitää korjailla ja rouvalla uusi kesämekko. Huikeet. Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, say it with him. I don't give a I'm cool with it. Play and peep the fans with him. Yeah, they gon' remember mine. Yeah, you are not it already. He an outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember mine. Yeah. We let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day in dollar. Keep your money ready, have you pay the homage. Delay the profit, we gon' freeway on it. Yeah, don't ruin nothing, copper, if you need reminding. Holla at your Siri, ask who I'm. You can find them on the app. Yeah, they call me Peaky Blinders. You bet your bottom dollar. Joo, totta kai Kuitunen oli oikeassa. Tulppa vika. Ei oo vielä tullut päivää, että olisin ollut väärässä. Tulppa vika, se oli siinä. Vähän PVC-tarvikkeita ja sitten sokeripaloa ja hommataan tästä toisesta rautakaupasta. Sitten me otettiin 10 kiloa jäitä, maksoo 60 pattia, eli mitä siitä tulee, alta 2 €, 1,80 €. Sitten me käydään torilla ja sitten mennään kämpille ja en mä tiedä. Ihmetellään mitä touhutaan loppupäivä. Vai niin pitäis käydä hakemaan 10 tuuman putkea. Keu, vaan.
Tätä tähän on. Lannoitteita, putkien korjaamisia, kasteluita. Toisaalta niin kuin kaikki päivät on samanlaisia, mutta sitten taas toisaalta niin ei yhtään tiedä mitä tapahtuu. Kummasta sitten tykkää? Semmoinen arkirutiini vai semmoinen arkirutiini, että et todellakaan tiedä mitä tapahtuu? Meillä ei kasva ananas. Cat. Huh? Cat. I seen some bone something. You go look. Bone. Yep. Dead cat. Meru. You go look. Head yeah. Bone. Bone. Yeah. Cat die. Meru. Big, really big. Kissa ja luit. Niin, meillä ei kasva ananas. Ilmeisesti naapurin puolella kasvaa. Nyt. Kissa ja luit. Mantala on hyvin näin. Minä tajun. That looks like a bird. Batman. Batman. Bat. No, what else? It's fly, fluff. What do you have in your face? Stupid. You know what? Shit on the face. You know what? Hup, go ban. Wap! This is wap balls. Come. This is wap. Make like this. Life is good.